kukaan oikeasti lukee vielä pornolehtiä? Niin, kun nettikin on keksitty. Tässä sarjassahan on tosi paljon näitä cameo-rooleja, eli ihmiset tulee niin kuin näyttelemään itseään. Lasse, heitä nyt ees yksi lonkero! Mitä pitää tehdä? Pidät hengissä. Aha. Kenelläkään ei ole kiva, jos mulla on nälkä. Karikatyyrisenä ja hyvinkin niin kuin sekopäisenä versiona itsestään. Vaueeda! Älä ikinä hanki lapsia! Lupaa! Miten täällä voi olla näin vähän rahaa? No, en minä tiedä. Oot sitten ollut koko päivä kahvilla?